ne 15 minuuttia 1500. Haluan ensimmäiseksi näyttää teille tästä Orteliuksen maailmankartan vuodesta 1570. Siitä näette, maailma oli silloin jo pallo. Mantereet on kohtalaisen paikoillansa. Amerikka on aika hirmu iso vielä ja tuntematon. Ja tuolla alhaalla etelänavan tietämillä on paikka, josta kirjoitetaan, että sitä ei tunne kukaan. Tässä on Eurooppa 1500-luvulla. Näette, että aika moni valtio on jo kohdillansa, mutta Keski-Euroopassa on monta maata, joita ei ole enää olemassakaan. On Böhmiä ja historiallista Valakiaa ja muita. Ette kerkeä pitkään näitä tutkia, kun taas mentiin jo eteenpäin. Tässä luentomateriaalin voi tilata halutessaan sähköpostissa. 1500-luvun Euroopassa tärkeitä juttuja oli se, että katolisen kirkon valta alkoi murtua. Siihen vaikutti se, että valtiokäsitys muuttui, aikaisemmat feodaalivaltiot ja siellä vallinneet vasallit niin muuttui sillä tavalla, että tulettiin siirtyä kuningasjohtoisiin keskitettyihin valtioihin ja kuninkaat puolestaan halusi tietysti sitten hirvittävät katolisen kirkon rikkaudet itsellensä. Toinen asia oli renessanssi, joka itse asiassa oli alkanut jo 1300-luvulla. Mutta 1500-luvun silloin elettiin jo myöhäisrenessanssia. Sen ihanteena oli tämmöinen tiedonhallinen sivistynyt ihminen. Ja sitä myöten ruvettiin tutkimaan asioita. Ja monta asiaa kun tutkittiin, niin rupesi olemaan vähän ristiriitaa katolisen kirkon kanssa. Mutta tieteellinen maailmankatsomus vahvistui. Ja uskonpuhdistus, joka meillä nyt lähinnä tunnetaan Lutherin kautta. Lutherhan naulasi 95 teesiä, jossa se oli sitä mieltä, että katolisen kirkon oppi on ristiriidassa Raamatun kanssa, niin se mursi osaltaan sitten katolista kirkkoa. Ja toisaalta Luther oli myös sitä mieltä, että kansan pitää saada kuulla saarnat omalla kielellään, pitää saada lukea uskonnollista kirjallisuutta omalla kielellään. Ja se oli myös sitä mieltä, että on väärin, että katolinen kirkko kerää veroina ja anekaupalla valtavat rikkaudet, jolla sitten paavi ja piispat pitää hauskaa ja kansa näkee nälkää. Oikeaoppisen uskon nimissä tehtiin ihan hurjia raakuuksia silloin ja sen jälkeenkin, jos en sitäkin. Tuolla on kuva Pariisin verjyöstä, jossa jonkun arvion mukaan jopa 100 000 hugenottia parin kuukauden aikana sai surmansa ja paavi järjesti hienoja ketkereitä sen kunniaksi, että näin hyvin oli toimittu. Sen lisäksi Eurooppaa vaivasi pieni jääkausi. Se alkoi oikeastaan 1400-luvulla, mutta paheni 1500-luvun puolivälissä niin, että se alkoi vaikuttaa tosi paljon. Rupesi tulemaan erittäin kovia talvia ja kylmiä kesiä, sateisia kesiä, joka aiheutti katovuosia, nälänhätää. Oli jopa niin kylmä, että Tanskan salmet, siellä oli ahtojäätä keskellä kesää. Ja tuli sään ääriilmiöitä, Pohjanmeri, siellä oli niin valtava myrsky 1570, että meri vyöry Ranskaan, Hollantiin, Saksaan, 400 000 ihmistä kuoli laakista. No, sitten oli tauteja tarjolla, oli ruttoa, kuppaa, jonka muuten Kolumbus toi Amerikan tuliaisena, pilkkukuumetta, keripukkia, kurkkumätää, englannin hikitautia. Ja siinä vaiheessa rupesi ihmetyttämään, että kun tämä humoraalioppi, joka oli antiikista asti ollut niin kuin lääketieteellinen valtakäsitys, jossa niin kuin kaikki, mitä sairauksia oli, niin johtui siitä, että kehon nesteet oli epätasapainossa. Ja niinpä sitten tauteja hoidettiin suonta iskemällä, laitettiin iilimatoja tai oksetettiin. Ja sitten se ei kuitenkaan toiminutkaan. Ja niinpä sitten renessanssin hengessä lähdettiin tutkimaan. Ruumiinavaukset oli sekä niin kuin perinteisten tapojen takia että sitten kirkonopin mukaan eri kiellettyjä, mutta hissukseen niitä ruvettiin tekemään. Taisi olla Henrik, mikä hän lienee sekä lupasi, että 2 ruumiinavausta saa tehdä, vai 4 sai tehdä per vuosi ja sitten se siitä lipesi. No Kopernikus sitten puolestaan kyseenalaisti katolisen kirkon tämän maakeskeisen opin esittämällä tällaisen aurinkokeskeisen maailmankuvan. Galileo Galilei mokoma peesas, mutta ne joutui vähän niin kuin kirkon huonoihin kirjoihin ja kirkko onnistui vähän aikaa sanoa, että fake news, ei muuten pidä paikkaansa. Ja mentiin jonkun aikaa vielä sitten osa porukasta tämän
maakeskeisen mallin mukaan, jossa maapallo on keskellä ja taivas pyöri siinä ympärillä. Löytöretket nosti uusia maita, Espanja, Portugali, ja myöhemmin Englanti, Ranska, Hollanti, tällaisiksi merkittäviksi maiksi, maailmankaupan kasvu ja sitä myötä vaurastuminen. Tuli hopeaa, kultaa, jopa kolminkertainen määrä entiseen verrattuna, kun käytiin vähän lainaamassa tai itse asiassa ottamassa tuolta inkoilta ja silleen. Porvariston merkitys nousi. Aikaisemmin aatelisto ja papisto oli ollut ne merkittävät, mutta porvaristo nousi nyt sitten uuteen arvoonsa. Tuli uusia kasveja, niin kuin peruna, maissi, kaakao ja tupakka, jota tässä tämä herrasmies polttelee. Ja tärkeä juttu oli myös tämä 1400-luvulla keksitty kirjapainotaito, joka yleistyessään niin kuin toi sivistystä sitten kansallekin, varsinkin kun sekä renessanssin että uskonpuhdistuksen myötä kansankielistä kirjallisuutta ruvettiin tuottamaan, tosin aluksi puhtaasti uskonnollista. Tässä on Olausmaannuksen kartta Marina vuodelta 539. Nyt mä voisin näyttää, ei näytä. Niin tässä on Pohjoismaat eka kerran esillä, niin Karjalakin näkyy Ruotsi, Tanska ja Norja muodosti siihen aikaan Kalmarin unionin, jota johti Tanskan kuningas. Ruotsi halusi siitä jo aikaisemmin irti, mutta Tanskan kuningas oli eri mieltä. Se teki aika rankkoja retkiä muun muassa Turkuun. Tosi raakaa meininkiä, hirveästi tapettiin porukkaa. 1520 tämä kuningas Kristian sitten järjesti Tukholmassa sellaisen verilöylyn, missä hirvittävä määrä aatelisia pääsi päästään. Ja silloin ruotsalaiset suivaantui ja lähti sitten vastaiskuun. Ja niin päättyi sitten Kalmarin unionin tarina. Ja Gustav Vaasa nousi Ruotsin kuninkaaksi. Estöikseen Gustav Vaasa toi Ruotsiin uskonpuhdistuksen ihan tästä syystä, että se halusi ne kirkon rahat omaan käyttöön. Gustav Vaasan tavoitteena oli luoda Ruotsista tämmöinen kuningasjohtoinen suurvalta. Ja sitä varten se myös sitten tehosti hallinto- ja veronkeräystä. Tällaiset isot linnaläänit jaettiin pienemmiksi voutikunniksi ja nämä linnan päälliköt, jotka aikaisemmin oli kerännyt ne verot, niin tämä voudit rupesi sitten ja muu virkamiehistö hoitamaan sitä hommaa. Ja silloin ja virkamiehistö, se oli aika systemaattista touhua, josta pidettiin tilikirjoja ja tilit laskettiin Tukholmassa, että se oli niin kuin sillä tavalla yllättävänkin modernia meininkiä. Kuninkaan kartanoita rakennettiin mallikartanoiksi talonpojille ja siinäkin oli pikkusen ketuhäntä kainalossa, että sitä myöten saatiin talonpojat tuottamaan enemmän, saatiin lisää verotuloa valtiolle. No, haukioiden poikki kulki tämä 1323 vuoden Pähkinäsaaren rajalinja. Se oli koko ajan vähän sellainen tulkinnanvarainen ja Gustav Vaasa kyllä tosi mielellään tulkitsi sitä omaksi hyväkseen. Ja kannusti kovasti talonpoikia menemään sinne rajan taakse karjalaisten erämaihin ja laajentamaan sillä tavalla Ruotsin valtio. Ja niille itse asiassa annettiin sellaisia, mitä muistin sitä sanaa, mutta se kirjoja, jolla sitten todistettiin, että niillä on niitä maavaltauksia siellä. Ja se aiheutti sitten jatkuvia rajakahakoita lappalaisten kanssa. Vuoron perään mentiin rajan yli kostoreissuille ja toisaalta ei ne välttämättä ne törmäykset, kun se oli erämaata, siellä sitten törmättiin muihin, niin ne ei välttämättä ollut kauhean ystävällismielisiä yleensäkään. No, tässä on tsaari Ivana Julma, Moskovan tsaari, joka julmistui sitten aika tavalla tästä meningistä. Niin sitten 1570 puhkesi tämä pitkänä vihana tunnettu sota. Se ei koko ajan ollut jatkuvaa sotimista, mutta se oli talonpojille äärimmäisen raskasta aikaa sen takia, että no, sota tietysti aiheutti sen, että oli sotaväenottoja. Talonpojat joutuivat antamaan talostaa miehen sinne sotimaan, mutta sen lisäksi kerättiin lisäveroja. Ja sen lisäksi rauhan aikoina niin oli tämä linnan leiri, eli kuninkaalle ei välttämättä ollut rahaa maksaa niille sotilaille palkkoja. Ja niin ne jäi sitten talonpoikien rästiksi, että niiden huolittavaksi. Ja ne välillä omatkin sotilaat oli vähintään yhtä julmia niitä talonpoikia kohtaan kuin ne vihollissotilaat, että se oli raskasta aikaa. Tässä näkyy Suomen keskiaikaiset linnat, Olavinlinna, Hämeenlinna vähän tuolla keskemmällä, mutta muut on enimmäkseen tuolla rannikolla. Tuolla Olaus Magnuksen kuva Olavinlinnasta.
yläkulmassa ja tota, siinä Olavinlinnan ympärillä kulkee tuommoinen mystinen musta vesi, jossa on mustia kaloja. Toi ukko, joka sieltä on putoamassa päällä virtaa, on nukahtanut vartiovuorossa ja huonosti kävi. Ja siellä on vielä tuommoinen leikari, niin kuin hän sanoi, veteihinen, jonka soitto ennusti linnanpäällikön kuolemaa ja muita kurjuuksia. Ja tuossa alhaalla kuninkaan voudit on lähdössä keräämään talonpojilta veroja. Tässä näette tarkimman otoksen Olaus Malmingsen kartta Marinasta. Ja siinä näkyy nyt ensimmäisen kerran... En osaa käyttää mitään. Se punainen. No se punainen. No, no, siellä on kuitenkin Nyslott, eli Olavin linna näkyy tuossa. Ja, no niin! Tässä on, täällä se on. Okei, okay, sä keulit, keulit. Tätä ei lasketa. Tuo, no niin. Tuossa on Nyslott. Tuolla on Jovas, eli Juva, heti ja jossain tuolla ehkä Rantasalmikin, en osaa sanoa. Mutta, ja tuossa noin toi tulivuoren näköinen, niin se on Viipurin pamaus. Tässä näkyy tuota sitten tämä, miten erilainen maailma oli eri puolilla. Euroopassa elettiin tosiaan renessanssia. Suomessa ei tiedetty siitä juuri mitään, ennen kuin Juhana III tuli Suomen herttuaksi ja perusti renessanssilinnan, Turulinnan, tai teetti siitä renessanssihenkisemmän. Ei toki tuollaista kekkereisyä ollut siellä Euroopassakaan kaikilla, mutta siellä näillä paremmin toimeen tulemilla meni tosi hyvin. Oli upeita taidetta, tiedettä. Mutta täällä asuttiin savutuvissa. Työ on aika hieno ollakseen savutupa. Ei siellä mitään ikkunoita ollut. Oli maavarainen. Katon laessa oli räppänä, josta sitten savu meni ulos. Toi täällä alakuvassa, niin siellä on tota... Tuommoinen uuni, mutta itse asiassa se oli tota, kiuas. Se ei ollut sellainen kiuas, että siihen olisi heitetty vettä ja otettu löylyjä, mutta se oli sellainen kivikasa, jolla lämmitettiin sitä. Ikkunoita ei ollut, siellä oli pienet aukot hirsien välissä, akkuna, ja sijaan virtsarakkoa voitiin laittaa siihen, ettei tuuli tullut läpi. Ja täällä viljeltiin kaskeamalla, mikä oli sillä tavalla hyvä, että kaski ei ollut niin arka hallalle kuin mitä peltoviljely, joka oli sitten tuolla läntisessä Suomessa yleisempää, niin tuota, se, ja se oli erittäin tuottoisaa, kun viljeltiin kaskiruista, niin se tuotti tosi hyvin silloin tuotti. Mutta se oli toisaalta sitten myös arka sateisille kesille, silloin meni kasket pilalle ja sitten meni vähän keinomaan. Kaskeaminen myös aiheutti sen niin, että talot oli aika etäällä toisiltaan ja monesti saattoi olla, että talonpojalla oli yksi talo tässä, missä kaskettiin, ja sitten siinä saattoi olla joku erämaa, maja, jossa jonkun toisen kasken vieressä. Että, tai sitten jopa siirrettiin niitä mökkejä. Tässä on elinkeinot. Kalastettiin. Nämä Olaus Magnuksen kuvia myös sieltä 1500-luvun puolivälistä. Kalastettiin, metsästettiin, kaskettiin ja sitten ylijäämä. Se, mitä jäi verojen, kirkonverojen oman syömisen jälkeen, niin voitiin mennä myymään tuonne markkinoille. Lähimmät, isommat markkinat oli Viipurissa, siellä talonpoikia, ne ei välttämättä aina maksanut sitä, mitä olisi pitänyt maksaa. Kapakala oli nimittäin, se oli varsinainen herkku ja se oli hyvä veroparsellikin, sillä pystyi maksamaan veroja, kun haukea kuivasi ja myi sitä kapakalana tai verona. No niin, Rantasalmi, päästiin jo sinne, en tiedä yhtä paljon mennyt aikaa, mutta Rantasalmi jakautui maakansaan ja veskansaan. Maakansa oli tällä puolella ja veskansa oli tuolla Hokinon pohjoisrannalla. Maakansan puolelle Tuusmäki oli tiheimmin asuttua, kiitos tämän vanhan raudanvalmistuksen jo. Siellä tota, oli sitten tosiaan tiiviimpää asutusta. Rantasalossa oli toinen tihentymä. Kolkon taipale, Osikonmäki, Asekkala, Parkinmäki, sielläkin oli verrattain voimallista asutusta, sanoi Soininen. Ja tuota, sellailla, että ei välttämättä naapuri näkynyt, mutta kuitenkin oli useampia taloja. Hallinnollisesti me kuuluttiin Sääminginpitäjää, joka oli perustettu 1510. Ainakin 1526, niin Rantasalmi on ollut jo oma hallintopitäjä, koska silloin on jo kirjaus, että on täällä on istuttu käräjä. Talonpojat valitsi keskuudestaan nimismiehen. Nimismiehen kartano oli nykyisen rantakartanon tienoilla ja siellä istuttiin vuosittain käräjiä. Käräjät kutsuttiin koolle, sellainen käräjäkapula kiersi talonpojalta toiselle ja siitä tietiin sitten tulla käräjille. No sinne sitten perustettiin myös tämä ensimmäinen kuninkaan kartano,
tarkkaa perustamisvuotta en löytänyt noista. Se oli Voutikunnan hallintokeskus ja mallitila. Tosiaan alueen talonpojille näytettiin, että kuinka sitä viljellään ja karjaa hoitaan. Se mallitila tai tämä kuninkaankartano siirrettiin 56 sitten nykyisen Lankilan kohdalle, jossa se oli siinä 1500-luvun loppuun asti, jolloin sitten systeemi niin kuin romahti. No, hopeaveron kantovuosi, eli silloin kerättiin koko valtakunnasta hopeaveroja, ja sen takia silloin on aika hyvät tiedot siitä, että minkälaisia asuvia ihmistä täällä oli. Niin täällä oli noin 460 taloa, verotilallisia noin 550, en ymmärrä miksi näin. Mutta joka tapauksessa näiden lisäksi 3-4 tällaista aatelisten omistamaa lampuotitilaa. Epäilisin, että Putkisalo on yksi, ehkä Marienberg, eli Kupiala olisi toinen, Rantakartano, ei tiedä, onko se laskettu sellaiseksi. Näitähän meillä riittää. Olavinlinna, tässä on väkilukuarvio vielä, niin se vaihtelee aika tavalla, koska silloin ei niin kuin laskettu sitä, mutta kun täysi-ikäiset laskettiin, ei lapsia, ei yli 60-vuotiaita. Sen takia se vaihtelee niin kuin aika tavalla se, että kuinka paljon täällä oikeasti oli porukkaa. Suomen arvioi 1750, joku muu arvioi jopa 4000, jotain siltä väliä. Olavinlinnan vähäisyys vaikutti tähän Rantasalmen kehitykseen sellainen, että linnassa tarvittiin koko ajan osaavia rakennusmiehiä, seppiä, palvelusväkeä ja talonpojat joutui tekemään sinne sitten näitä päivätöitä ja siinä samalla saivat sen opin. Täällä oli niin hyviä seppiä, että Turulinnaakin vietiin täällä seppiä sitten, kun piti tehdä sille Juhannalle sitä renesanssiopia sinne. Täällä oli hyvät kulkuyhteydet, suuri Savontie, joka vei Säämingistä Rantasalmia ja Juvan kautta Hämeenlinnaa. Sitä parannettiin tämän Kustaa Vaasan aikana. Ja toisaalta sijaitti Saimaan rannalla, koska pääosa kulkemisesta tapahtui vesireet tietenkin, niin tämä oli optimaalinen siihen näin, että tästä oli näppärä lähteä niin Viipuriin, Pohjanmaalle kuin Pieksämäessä. Kirkollisesti kuuluttiin Juvan seurakuntaan ja Sääminkiin. Ja kirkkomatka oli niin pitkä, että sanotaan, että lapset pääsi kasteelle vasta siinä vaiheessa, kun pystyvät hiihtämään sen matkan. Tästäkin Juvalle, kun lähdet sivakoimaan, niin ei sitä ihan pikkuinen saa tehtyä. Ja niinpä sitten tämä Turun piispan apulainen, Mikael Agricola, joka kävi tämän 49 tarkastusmatkalla Savossa, niin totesi, että eihän tällä syrjäseudulla osata oikein isänmeitarukousta, ei uskon tunnustusta, muista rukouksista puhumattakaan, ja se voi vetää koko Jumalan vihan koko tämän alueen päälle. No, täällä sen sijaan vallitsi pakanallinen taikausko, eli talonpojat uhras ukonvakkoja uhripuiden juurille ja pyysi ukkojumalaa kylvettyjen kaskimaiden suojelijaksi. Sen lisäksi eri viljoilla oli omat jumalansa ja koskella eri luonnonpaikoilla oli omat haltijansa. Uskottiin kaikkeen tällaiseen yliluonnolliseen, se oli vahvana. Ja jos tuli jotain ongelmia, sairauksia ja muuta, niin käännyttiin tietäjien ja parantajien puoleen. Tietäjillä oli hallussa loitsut, mutta niin uskottiin. Ja ne osasi myös yrttilääkintää ja muuta tällaista näin. Eli kyllä täällä aika sellailla pakanallisesti edettiin sen mukaan. Kevätkylvöjen aikaa vietettiin isot juhlat, ukonvakat, ja siellä vettiin vahvaa olutta, niin Agricola kuvaa, että niin joukui piika, että akka, sitten paljon häpiä siellä tehtiin. Jos on uskominen tuohon Mikko Kamulan sydänmailla, niin oli kyllä härskiä nämä. Jos se nyt pitää, sehän on aika vähän niin kuin satutus toisaalta. No, Agricolan käynnin seurauksena Rantasalmissa tehtiin sitten oma kappelikirkko, ja se todennäköisesti tänne rakennettiin kirkko vuonna 54. Varmaan ei ole. Oma pappi ei vielä saatu, vaan nämä pitäjäkirkon papit kävi täällä, ratsastivat, saivat sit siitä niin mikä häränaha ja mitä lienee sekä palkinnoksi tai palkaksi. Eli tämä oli ratsukirkko. Älä kato kello. No, sitten hirveä hässäkä. Kustaa Vaasa kun kuoli, sillä oli näitä poikia enemmänkin. Kustaa Vaasan jälkeen tuli kuninkaaksi Eeriks 14. Juhana oli samaan aikaan Suomessa käskynhaltijana ja tosiaan laitteli sitä renesanssihovia sinne Turunlinnaan. No, Erkki ei tykännyt yhtään siitä, että Juhana meni naimisiin Puolan kuninkaan sisaren Katarina Jagellonikan kanssa, vaan oli sitä mieltä, että tässä nyt juonitaan niin kuin Puolan hyväksi. Ja niinpä sitten Erkki pisti ton Juhanan vaimoineen vankilaan. No,
meni vähän aikaa, Erikki meni naimisiin sitten tuollaisen talonpoikastaustaisen Kaarina Maunin kanssa. Ja aatelisto otti siitä herneenokkaan, jolloin sitten taas ne rupesikin kosiskelemaan Juhanaa kuninkaaksi. No siitähän tuli kuningas. Juhana pisti puolestaan Erikin sitten vankilaan. No meni vähän aikaa, sitten se rupesi tykkää, että Erikki on kyllä aika vaarallinen heppu ja se myrkytettiin sitten, ei ollut enää mukana pelissä. Mutta oltiin siis päästy siihen, että Juhana oli sitten meillä kuninkaana. Se oli muuten kuninkaana kuolemaan asti, sen jälkeen sen poika Sigismund, joka oli silloin jo Puolan kuningas, siitä tuli sitten Suomen kuningas ja Sigismundin jälkeen sitten taas kolmas näistä veljeksistä, Karle 9. rupesi kuninkaaksi sen kirjoitti Sigismundin, mutta aika loppuu. Savon käskynhaltija raportoi vuonna 1577, että täällä Savon läänissä on vain 4 kirkkoa. Ja edelleenkin porukoilla on niin pitkä matka kirkkoon, että eihän ne käy siellä kuin kerran vuodessa, jos sitäkään. Ja sen takia täällä edelleen vallitsi suuri jumalattomuus ja säädyttömät tavat. Ja tämä sai puolestaan kuningas kolmannen antamaan seuraavat määräykset, josta minä en enää pysty kertomaan, koska mun aikani loppui. Juhana, teidän arvonne, voisitteko itse tulla puhumaan? Kiitos, kiitos. Kertomaan, mitä kirjoitit? Asukkaat, malttakaa pysyä paikoillanne. Niin me itse omassa korkeudessa me liikumme täällä. Kiitos, kiitos. Niin todellakin, jos katsotte asua, niin se todellakin on autenttinen 1500-luvun asu. Se tuntuu aina uskomattomalta meiltä nykyaikaan, että voiko näin olla. Kyllä näin on. No niin, me Juhana kolmas, hyvin kaikki tietävä, itse valtias, itse tietoinen ja riittoinen ja niin edelleen. Teemme tiettäväksi, että me olemme antaneet tehdä säännöksen, että Rantasalmen kappeli, joka aikaisemmin on ollut Sääminin pitäjän aloinen, on tästä lähtien oleva oma pitäjänsä ja kirkkoherrakuntansa. Ja olemme saaneet tietää, ettei tällä pitäjällä ole pappilaa, jossa kirkkoherra voi olla ja saada ylläpitonsa. Sen tähden olemme suosiosta ja armosta suoneet ja sallineet, kuten myös nyt tällä kuninkaallisella kirjeellämme suomme ja armollisin sallimme alamaisillemme mainitussa Rantasalmen pitäjässä yhden meidän ja kruunun talon, joka on yhden veromarkan maa nimeltänsä Kiiskilän taipale. Kaikki ne tiuksineen sekä peltoa, niittyä että muuta, joka siihen oikeuden mukaan kuuluu, joka rakennettakoon ja perustettakoon ja sitten nautittakoon, viiltäköön ja esteitä pidettäköön pappilana mainitussa pitäjässä. Oli muuten yksi ainoa lause. Itse kirjoitin täällä valinnan. Sen tähden kielletään täten voutajamme sekä kaikkia muita, keitä he voivatkin olla, jotka puolestamme tahtavat ja tulevat tekemään ja toimimaan, asettamasta mitään estettä tai haittaa mainituille alamaisillemme vastoin tätä armollista määräystämme, sitä jokainen tietäköön noudattaa. Kirjoitettu kuninkaallisessa linnassamme Tukholmassa syyskuun 6. päivänä 1578 hallituksemme 10. vuonna. Mutta en malttanut jättää tähän tätä. Et, vaan jatkoin. Jatkoin sitten vielä, kun kirjoittamisen makuun päästä. 11.9.1578. Me, Juhana III, kaikki valtias itse kriittoinen ja niin edelleen, suosiomme kuten ennen. Sen jälkeen, kuin Henrik Laurin poika, me olemme antaneet määräyksen, että Rantasalmen pitäjä, sinun voutikunnassasi, on tästä lähtien oleva oma kirkkoherrakuntansa. Olemme nyt sen tähden suoneet ja vahvistaneet uskolliselle alamaisellemme, herra Lars Heinrichille, mainitun kirkkoherraseurakunnan sekä suosiosta ja arvosta suoneet ja antaneet hänelle avuksi ja vuotuiseksi ylläpidoksi ne jäljempänä mainitut parselit papinverosta, joka lankeaa Putkisalmen, Rantasalmen, Tuusmäen ja Keriharjun neljänneksistä. Nimittäin rahaa 12 markkaa, viljaa 1 punta lästin, 4 puntaa 5 pannia, voita 10 leipiskää ja 72 kinkkua, mitkä parselit Juman ja Sääminkin kirkkoherrat olivat tähän asti kantaneet ja saaneet. Täten sinua käsketään, että et sali kenenkään tehdä mainitulle alamaisellemme tästä mitään estettä tai haittaa. Sitä sinä tiedon noudattaa. Kirjoitettu kuninkaallisessa linnassamme Tukholmassa syyskuun 11. päivänä 1578 hallituksemme 10. vuonna. Ja nyt voitte jatkaa juhlia.